Tervetuloa. Mun nimi on Luomuessa ja mä oon tämmönen leijalautailun harrastaja. Mä hurahdin tämmöiseen harrastukseen joskus vuonna 1999 ja hankin heti leijin, kun mä näin, että tämmösiä oli tulossa. Ja alkuvaiheessa jo huomasin, että oli innostusta tämmöiseen videotaltiointiin, että mitä siellä jäällä tapahtui. Talvella harrastettiin jäällä ja kesällä sitten vedessä. Niin se ensimmäinen talvi, milloin aloitettiin, niin oli aika synkkä ja pimeä talvi. Aina oli harmaata. Mutta musta oli ihan kiva kuvata, sit kun ei tuulu niin paljon. Niin silloin jäi aikaa vähän siihen kuvaushommaan. Pysy lämpöisenä. Mä tykkään ulkoilusta. Ja me voitais ekaks katsoa semmonen pikku pätkä, minkä mä tein heti siihen alkuun. Silloin olin tehnyt omatekoiset semmoset tuplakaunoluistin systeemit. Ja ne näkyy tässä videollakin. Videon nimi on Kite Skating.